Olen usein miettinyt katsellessani tuota Kasinon kalliot, että oliko tuo se paikka, jonne Kulosaaren perustajat asettautuivat kuvaan, kun olivat perustaneet toukokuussa 1907 AB Brände Villastadin. Heillähän oli vahva näkemys hyvästä ja terveellisestä asuinympäristöstä. Eräs perustajajäsen oli arkkitehti Lars Sonck. Hänen kaavasuunnitelmansa, jolla hän loi Kulosaaresta huvilakaupunginosan, oli ympäristöön sijoitettu kokonaistaideteos. Siihen sisältyi eettis-sosiaalinen sanoma kehittää yksilöä ja yhteisöä taiteen avulla. Eräs toteutuskeino oli omatoimisuuteen ja osittain myös omavaraisuuteen perustuva huvilayhdyskunta. Siinä näyttelivät keskeistä roolia valoisa, puutarhan ympäröimä koti ja asukkaiden välinen yhteistoiminta. Berta Jungin vuonna 1917 laatima asemakaava ohjasi saaren kehitystä yli 40 vuotta. Kulosaaren maalaiskunnan parissa, 100 huvilassa, 1 kerrostalossa sekä 2 rivitalossa asui runsaat 1200 henkeä. Kulosaaren muuttuminen alkoi vuonna 1960. Silloin saaren halki vedettiin moottoritie ja keskusmetsän päälle rakennettiin pieni kerrostalolähiö ostoskeskuksineen. Kulosaarelaisten väkiluku kasvoi muutamassa vuodessa lähes 5500. Nyt se on supistunut 3700 saarelaiseen. Kulosaaren historiassa voidaankin erottaa vanhan huvilakaupungin ja sen jälkeisen uuden Kulosaaren vaiheet. Entä miten ihanneyhdyskunnan tavoitteet ovat toteutuneet yleensä ja erityisesti lasten sekä nuorten näkökulmasta? Olen haastatellut 30 Kulosaaressa eri vuosikymmenillä lapsuttaa viettänyttä henkilöä aina 1920-luvulta alkaen. Kukaan vanhan Kulosaaren asukkaista ei säästänyt superlatiiveja arvioidessaan lapsuuden ympäristöään. Loistava, eihän sen veroista ole. Mahdottoman onnellinen kasvuympäristö, varsinainen lasten paratiisi. Vanhalla puolella asuneet pitivät saaren kauniista huviloista, yhteishengestä sekä hyvistä harrastusmahdollisuuksista. Niitä olivat muun muassa purjehdus, tennis, urheilukilpailut Kluuvin puistossa, partio- ja jääpalloilu sekä suomen- ja ruotsinkieliset koulut. Vanha Kulosaari tarjosikin oivan tukiverkoston lapsiperheille. Myös 1960-luvun Kulosaari tarjosi edelleen hyvän kasvu- ja elinympäristön. Salaperäistä keskusmetsää ei toki enää ollut, mutta lasten leikkipaikat löytyivät yhä rannoilta ja Kluuvin puistosta. Nuorten urheilupaikat ovat siirtyneet Mustikkamaalle, jonne on rakennettu silta. Aikuisten ja lasten välinen kanssakäyminen jatkuu edelleen, erityisesti urheiluharrastusten parissa. Metron valmistuminen 1980-luvulla paransi Kulosaaren yhteyksiä sekä Helsingin keskustaan että muihin itäisiin kaupunginosiin. Kulosaareen jäi myös oma bussiliikenne keskustaan. Kulosaaren väestö vanheni ja väheni näinä vuosikymmeninä. Samalla ostoskeskuksen palvelut kuihtuivat ja yksipuolistuivat. Kulosaaren uudisraivaajilla oli unelma paremmasta tulevaisuudesta. Heitä voidaankin pitää varsinaisina kestävän kehityksen edelläkävijöinä. Kulosaaren historia osoittaa, että kun on selkeä visio hyvästä ja terveellisestä asuinympäristöstä ja halua ja kykyä toteuttaa tavoitteet, niin voi syntyä hyvää elinympäristöä kaikenikäisille.